Me saavuttiin Vaasaan Vaskiluotoon ja Vaasan voimalle ja meillä on täällä todella hieno laite, vai mitä Jari? Kyllä, meillä on täällä Suomen ensimmäinen teleskooppipuomi Hitachi, joka on painoltaan vähän reipas 40 tonnia ja peruskoneena siinä on toi 350 alusta, eli alun perin 35 tonninen, mutta siinä on vähän lisävastapainoa ja painoa muutenkin enemmän. Siinä löytyy liukuhytti, joka tulee 1,5 metriä eteenpäin ja sillä päästään kaivamaan tuollaisia vähän syvempiä kuoppia. Tällä koneella 30 metriä asti. Eli tosiaan 30 metrin asti suoraan maan alle. Eli suoraan maan alle, erikoisuus, tämä kaivaa suoraan alas. Joo, juuri näin. Ja sipulikouralla varustettu kone, niin se tulee tänne Vaskiluotoon töihin. No joo, tässä on sipulikoura sen vuoksi, kun täällä on pelkkää mursketta tai louhetta, mitä tuolta montusta nostetaan, niin siinä ei tällainen tavallinen kahmarikauha ei sitä sieltä kerää. Et se on tällainen 5-haarainen sipulikoura sitten. Niin kuin sanoit, niin ensimmäinen Suomessa, niin minkälainen projekti oli saada tämä kone Suomeen? No, tämä on Hitachin omistama kone, eli tämä on aika arvokas kone, niin harva näitä ostelee, eli tämä on niinku rent, eli rotaattori vuokraa sen Hitachilta ja sitten edelleen vuokraa asiakkaalle. Ja tämä on niin kuin vuoden sopimuksella täällä Vaasassa tämä kone ja tässä on nyt mahdollisuus vajaan vuoden päästä, niin jos jollain tällainen tarve on täällä Suomessa, niin kone vapautuu ensi vuoden helmikuussa suurin piirtein ja voidaan käyttää vielä Suomessa, mutta muussa tapauksessa lähtee takaisin Hollantiin. Hei, me haastatellaan vielä Markusta tuolta Vaasan voimalta ja tullaan sitten myöhemmin kuvaan, kun tämä pääsee ihan tositoimiin tämä kone. Kyllä, se on mielenkiintoista katsottavaa. Nyt saatiin haastatteluun Markus Knapp Vaasan voimalta. Morjes Markus. Morjesta. Taustalla tosiaan liukupuomi Hitachi ja se tulee teille töihin ja urakointi aloitetaan piakkoin. Kyllä, ensi kuussa olisi tarkoitus aloittaa ja lämpövaraston lämpötilan nostolle tehdään teknistä tilaa ja meinataan louhetta nostaa sillä. Eli mennään aika syvälle maan alle. Kyllä, tarkoitus olisi mennä 30 metriin suunnilleen. Mistä tuli ajatus juuri liukupuomikoneeseen? No, se on oikeastaan sen tilan kannalta, että kuljetinratkaisut ei toimi näin jyrkässä kulmassa, niin tämä oli sen takia tuli vaihtoehdoksi. Niin kuin tällä pystytään nostamaan ihan suoraan? Kyllä, ihan suoralla linjalla. Minkälainen projekti ajallisesti ilmeisesti tämän vuoden puolella olisi tarkoitus saada valmista? Kyllä, näin tarkoitus oli ennen vuodenvaihdetta saada valmiiksi. Eli täällä niin kuin varastoidaan lämpöä maan alle, niin siihen tosiaan teknistä tilaa? Kyllä. Tosiaan työt pärähtää jossain kohtaa tässä käyntiin, niin mehän tullaan sitten kuvaamaan ja katsotaan konetta niin kuin sitten kun se pääsee oikein tositoimiin. Kyllä, näin olisi tarkoitus tehdä ja kun ollaan saatu työt alkamaan, niin nähdään tarkemmin. Näin tehdään. Me nähdään sitten kun kone vetää vähän syvempää kuoppaa tuossa. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia.